No niin, täältä Eurajoen museosillan kupeesta osa 2. Ja kuten huomaatte taustalla, niin on vähän tontti muuttunut, että puuta on kaatunut aika paljon. Mutta tässä nyt Arto näyttää pienen esimerkin uusiutuvasta energiasta ja ei mitään, eetteri on sinun. Joo, eli niin kuin näette, niin nyt on juju se, että puita on kaarrettu ja sitten täytyy tietenkin kysyä, millä systeemillä on kaarrettu näitä, niin tässä nyt on tietenkin, kyllä tässä niin hiukan pikkasen on ponssikki auttanut, mutta niin kuin sanotaan, että niin kuin energialähteenä käytetään nyt näitä, kun tuolla näkyy tuolla noin taustalla, eli tätä ilmasta aurinkoa. Voisi ottaa pienet zoomauksi sieltä vähän isonnuksena, niin siellähän niitä on aurinkopaneeli poikineen ja sieltä tulee sitä uusiutuvaa energiaa. No niin, jatka vaan. Joo, ja sitten aina puhutaan siitä, että mihinkä sitä sitten varastoidaan ja mihinkä sitä sitten käytetään ja silloin vaan kun aurinko paistaa. Mutta nyt täyttää yksi tämmöinen maallikon systeemi, millä tavalla niin kun tätä säilöttyä aurinkoenergiaa saadaan aikaiseksi, että saadaan oikein kunnon tuonut niin, toiminta aikaiseksi. Ja tässä on nyt hyvä esimerkki sitten, että mä kävin hakemassa tuolta tämmöiden Bryggen, tämä on niin periaatteessa markkinahalvin sähkökone, mikä voi olla. Tässä on 2-3 amperitunnin akkua, 18 voltin pakettia. Ja tässä on nyt sitten tuo noin, normaali laippa, eli tämä on ihan normaali periaatteessa tuo moottorisaha. Ja tässä on kaikki nämä turvakytkimet ja muu kaikki sitten valosaran tuolta sitten syttymään. Ja mä nyt otan tähän ihan tämän näytösluontoisen systeemin, että millä tavalla sitä ekoenergiaa. Eli se on nyt varastoitu, se aamupäivän sähkö on täällä akustossa. Ja normaali ihminen tekee se, että se menee kaupoista hakemaan se bensiinierä. Ja se on siis laskennallisesti, se on 100 kertaa kalliimpaa käyttää se muutama litra bensiiniä päivässä tämmöisiin vempaimiin. Eli tämmöinen normaali metsuri, kun käyttää tätä konetta, niin siellä tankkaa 4 kertaa päivässä. Ja tuossa laskettiin, että se metsuri kuluttaa energiahinnassa jopa 600 € vuodessa. Pelkkäsi, ja sitten suurin osa veroa. Nyt kun se teki se saman homman, tekisi täällä omalla aurinkoenergia, niin sähkö olisi käytännössä ilmasta. Eikä nyt tehdä niin 100 kertaa halvempaa sähköä. Ja näytetään sitä, sitten tai sanotaan, että juuri on siis pelivärkkejä, klisuja, niin kokeillaan tuossa nyt pistää pieni näytösluontoinen juttu, että tätä, se hiihtyy vielä. Ja saa toisen. Tehokkaasti menee. Ja tässä on just nimenomaan sitten tämä koko systeemi. Mä olen ostanut siis sähkökäyttöisen semmoinen huukkosaha. Ja sitten tämä tyypillinen, mitä käytetään nurmikolla esimerkiksi se siimaleikkuri. Niin se on sitten taas semmoinen systeemi, että hemmetimoinen vinkuminen, pakokaasua, myrkytten kanssa läträtä, lutata sitä polttoainetta tänne koneisiin, käytetään kaiken. Mulla on sekin sähkökäyttöön. Ja tuossa mä koeajoin sitä, niin tunnin ajo tämmöisellä perusakulla, mitä tässä on, tämä 3 amperitunnin aku, se käy se kone. Ja niin kuin näkee, tämä on ihan, ja nyt esimerkiksi, oli voi jopa hiukan näyttää, esimerkiksi tuossa tehtiin eilen tuo mun ulko-ovikin esimerkiksi, niin siinäkin käytettiin moottorissa haikata, vaan mä teen kaikennäköisiä salpoja ja muita lautakatkaisuja sieltä, että tämä pääsee ihan. Katsotaanpas vähän suurennoksella, siellä on uusi ulko-ovi paikallaan, niin. Tuolla kuvan keskellä nytten, niin noin, siellä se näkyy. Uusi ulko-ovi on siellä avoinna, kuvan keskellä. Joo. Ja nyt voi tästäkin sanoa, että kaverilla oli käytössä, totta kai hänkin käytti tätä ilmaista sähköenergiaa, hän käytti tämmöisellä johdolla tätä puukkosahaa, mitä hän käytti siinä. Ja mä juuri katselin sitä, että siinä on se puukkosaha, se on ihan hyvä peli, ei siinä mitään, ja tehoa riittää, koska aurinkopaneeli tuottoi sitä sähköä sinne. Mutta sitten on tosiaan, niin mulla on se versio, että mulla on myöskin
akkukäyttöinen vastaava systeemi. Eli siinä ei tule sitten edes sitä sähköjohtoa sinne tielle. Tämä on suhteellisen kevyt. Ja sitten on tosiaan tämmöinen, että jo pelkkä starttaaminen. Normaalisti kun saattaa moottorissa johon kätten katoa, niin sä venuttele sitä ja kaasuttele ja pyörittele ja käyttele sitä. Ja tämä on periaatteessa, ei mitään muuta kuin kytkintä alas vaan. Hieno peli, hieno peli. No. Ei mitään vähän ajan päästä. Tulee taas jatkoa. Katsotaan, mikä on seuraava aihe. Joo, ja sitten täytyy vielä sanoa, että ammattimiehet käyttää, kun mä kävin tuolla meidän kotona, kun tehdään remonttia, niin siellä oli kaiken maailman naulapyssyjä ja muuta kaiken näköisiä, mitä pojat käytti. Sirke, kaikki oli näitä sähkökäyttöisiä nykyammattimiehillä. Siis ammattimiehet käytti jo tämmöisiä systeemejä. Ei niillä ole polttomoottorikäyttöjä sisällä. Kyllä, näin. Ei mitään, jännityksellä jääkää odottamaan nyt, mitä tulee vähän ja päästä lisää tänne YouTubeen. Pian teemme kolmannen jakson. Se on morjestaan.